aamuherättely rangalle. Asetu konttausasentoon matolle ja tee muutama selän pyöristys ja ojennusliike. Voit tehdä tätä oman hengityksen tahtiin. Kuulostele, onko parempi tehdä sisäänhengityksellä selän pyöristys vai auttaako uloshengitys saamaan sulle enemmän tilaa selkärankaa. Tuu lapsen lepoasentoon ja sukella sieltä eteen taas konttausasentoon. Anna aaltoilevaa liikettä sun rangalle. Herättele tähän päivään. Tuo jalat yhteen ja vie kädet oikealle. Molemmat kädet päällekkäin. Kallista lantiota hiukan vasemmalle. Jää hetkeksi tähän. Ja tee sitten sama kyljen avaus toiselle puolelle. Kädet vasemmalle, lantio kallistuu hiukan oikealle. Palaa konttausasentoon ja siitä alaspäin katsovaan koiraan. Muutamia askelluksia siellä ja sen jälkeen ojenna toinen jalka ylös kohti kattoa ja sieltä koukkuun sun rintakehän alle. Tee muutama toisto ja astu sen jälkeen jalka eteen ja avaa saman puolen kättä ylös kohti kattoa ja sieltä takaisin mattoon. Avaten sun rintakehä. Ja seuraavaksi painon siirtoja eteen ja taakse. Avaten erityisesti sun etummaisen jalan takalinjaa. Käänny sivuttain ja hae kylkeen pituutta. Herättelet olkanivelen liikuttelemalla kättä ylös ja alas. Tuu takaisin alaspäin katsovaan koiraan ja heiluttele häntää, eli hae tilaa molempiin kylkiin vuorotellen, lyhentäen ja pidentäen kylkeä. Ja sitten samat toiselle puolelle, kolmijalkainen koira eli jalkaa kohti kattoa ja sieltä polvea kohti rintaa. Muutamia toistoja, jonka jälkeen askel eteen. Ja käden availuja. Sivuttain tee kyljevenytys ja sen jälkeen olkanivelen liikettä kuljettamalla kättä ylös ja alas. Takaketju. Painon siirtoa eteen ja taakse. Astu taaempi jalka eteen, toisen viereen, avaa jalat. Tarkista, että polvet ja varpaat osoittaa samaan suuntaan etuviistoon. Painon siirtoja Malaasanassa kyykkyasennossa ja sen jälkeen vielä käsien avauksia ylöspäin vuorotellen. Tuo jalkoja lähemmäs toisiaan lantion leveyteen. Jää roikkumaan. Ehkä otat kiinni kyynärpäistä. Piirrät kahdeksikkoa. Haet pituutta rangalle. Pysäytä keskelle. Ojenna selkärankaa vielä muutama kerta. Ja nouse sen jälkeen koko matka ylös asti. Tuo kämmenet sun sydämen eteen. Kiitä itseäsi harjoituksesta. Nauti tästä päivästä. Kiitos kun teit tämän harjoituksen.